En laskenut portaita, mutta monta. Tervetuloa meidän mukana karhun kierrokselle. Ensimmäinen villieläin nähty, sammakko. Moikka! Moi! Me ollaan Oulangan kansallispuistossa ja ollaan lähdössä karhun kierrokselle vaeltamaan. Nyt on juhannusviikko ja me juhlistetaan keskikesän juhlaa täällä karhun kierroksella. Katsellaan miltä Suomen luonto näyttää Oulangassa. Tervetuloa mukaan! Let's mennään! Joo, rupakivi tulee tämän reitin varrelle. Rupakivelle menossa. Rupakivi on siellä keskellä koskea. Siinä Rupakivisaaressa niin pullerot kasvaa. Keltaisia kukkia. Ja ihan niin kuin ton kiven
keula olisi jotenkin niin kuin alaspäin olevan panterin pää tai jonkun niin kuin kissaeläimen pää tuonne alaspäin. Pikkunen porrastreeni vielä tuossa. En laskenut portaita, mutta monta. Savinajoki. Mitä meinasit tehdä? Nyt on kahvi-aika. Pitää saada kahvit. Ui, että kuulostaa hyvältä. Olipa jännittävää. Tämän reissun erikoisuus on kyllä, tai tämän reitin erikoisuus on se, että sä pystyt seuraamaan sun matka etenemistä niin kuin kilometri kilometriltä. Nyt on kuljettu 18, 64 enää jäljellä. Niin sanottu alkulämmittely on nyt tehty. Pikkusen matkaa on vielä tuohon ja katsotaan, että laitetaanko teltta Taivalkönkäälle. Taivalköngäs tupa. Semmoiset näkymät on Taivalkönkkään kämpästä. Ollaan Taivalkönkään tuvalla. Tultiin tänne yläkertaan. Tuommoinen valkoinen kohina kuuluu tuosta koskesta taustalla. Ja tunnelma on vähän kuin mummolassa. Huomenta. Oltiin yötä tuossa Taivalkönkään torpan vintillä ja tunnelma oli niin kuin olisi jossakin Narnian ihanassa laaksossa ollut, kun tuomi kukkii ja
upea vehreys ja sitten tämmönen vähän kosteus ja upeat sammaleiset kivet. Oli kyllä hieno kokemus. Tuossa tuo koski kohisee takana ja Riippusiltakin on siinä yksi monista. Ja matka jatkuu eteenpäin. Katsotaan mihinkä me itsemme löydetään. Joo, toinen päivä alkaa sateisissa merkeissä, mutta se on nyt taivallettava sadekamppeet päällä. Katsotaan illasta minkälainen sää sitten on. Jep, let's mennä. Kiva. Jos joku kysyy, että kannattaako tämmöisellä kelillä, epävakaisella juhannusviikolla lähteä vaeltamaan, niin kyllä minä sanon, että kannattaa lähteä, koska onhan tämä luonto tällä hetkellä täällä, niin tämä on ihana yhdistelmä kevättä ja kesää. Sitä paitsi tää sadetauko on jossakin vaiheessa. Ei tää ikuisesti kestä. Syötiin herkullinen porokeitto tässä Oulangan ravintelissa. Ai että oli ihana syö oikein tuommoinen kuuma ja ravitseva keitto. Päästä valaamille. Niin. Muy buen!
ihana metsäniitty, tämmöisiä kulleroita ihan täynnä ja sinisiä orvokkeja. Miten tosi kaunis. Ja vehreä. Ihana mennä välillä tätä joen törmää, kun tuota metsäosuutta on ollut aika paljon tähän mennessä. Ihana kun nuuhkaisee tätä metsää satteen jälkeen, niin tuoksuu ihan juhannus. Juhannussauna. Sauna vasta. Saavutaan ansakämpälle. Tämähän on se paljon puhuttu ansakämppä, mikä nyt otsikoissa on ollut tämän alkukesän osalta, että noroa on ollut. Mutta kyllä täällä nyt jo voi retkeillä ihan turvallisesti. Nyt on hyvät oltavat sammakoille. Kun on Ensimmäinen villieläin nähty. Sammakko. Villisammakko. Jussin kämpällehän myö etuva. Kyllä, Jussin kämppä on seuraava. Katsotaan minkälainen paikka se on. Ollaanko siinä kämpässä vai teltassa? Ukkonen tuolla vähän jyrähteli. Toivotaan, että ei kohille ennen sattuisi isompia sadekuuria. Kyllä. – 41. Puoliväli. Juhlistetaan sitä näin sateessa. Jee! On muutama vaara noustu ja välillä on ollut poutaa ja nyt on taas sitten vähän sateista. Jatketaan matkaa. Siinä on kuusessa naavaa niin kuin joulukuusessa koristeet. Kyllä tämän pikkuhiljaa alkaa riittää tämä tämmönen märkä polku, juurakko, mutaalikko polku. Sadetta vaan näyttää riittävän. Eikä se auta muuta kuin tilsiä eteenpäin. Kohta ollaan toisen illan määränpäässä perillä. Ai että tuntuu hyvälle. Kyllä. Minä jo herkuttelen ajatuksella ruokaa. Ja ihana käydä vähän pitkällä. Joo. Tekee jaloissa ihan hyvää. Märäät kengät pois jaloista. Kyllä. Nyt olisi yläpeukun aika. Vähän sen tarvittais kannustusta. Paina hei peukkua. Kyllä. Paljonko meillä on kuljettu? 20? Varmaan 24 ehkä. Vähän Joo. jo ollut ryytynyt fiilis. Joo. Tai semmonen rötvääntynyt. Sitähän mä sanoin sukulaisille, että me lähdetään karhukierrokselle vähän rötväytymään. Ja nyt on semmonen olo, että nyt on rötväytynyt. Joo, mutta nyt pitää jatkaa. Itikota ihan hirveästi. Kyllä. Jussin kämppä.
Päivän taipaleelle kertyi mittaa 25,5 kilometriä ja nousua tuli 447 metriä. Aikamoinen päivä ollut ja lähes koko päivä on satanut märissä varusteissa. Itikoita on kyllä ihan kiitettävästi. Nyt tarvii kyllä ruokaa ja kuivaa vaatetta päällä. Kolmas vaelluspäivä on alkamassa. Yö meni Jussin kämpällä oikein mukavasti. Meitä oli siinä 20 hengen kämpässä 8 henkeä. Mukava kun sai illalla lämpimään tupaan mennä ja varusteita levitellä kuivamaan. Eilinen päivä oli kuitenkin niin märkä ja kilometriäkin kertyi niin paljon, niin oli mukava lämpimässä iltaa viettää. Nyt on joku 5 astetta lämmintä ja Suomen kesä. Yllätyksellinen ja raikas ja ihana. Mutta oliko aamuuinti hyvä? Aamuuinti. Ihan täydellinen. Siis oot vähän tunnet, että oot rasittunut ja sitten menet sinne ihanaan kylmään, niin ai että se kylmä hoitaa. Kylmä on kyllä hyvä ystävä. Joo, kyllä eilen illalla kun käytiin tuossa järvessä uimassa, niin jaloille teki hyvää tuo kylmä kylpy. Palauttaa jalkapohjat ja jalat. Mutta nytpä me jatketaan matkaa. Kyllä, seikkailut eteenpäin. oot. Kitkajoki virtaa vapaana. Aika upea on tämmönen joen törmäpolku.
siitä on rappusilta heti pääsee uimaan. Nurkassa on kami. Päästiin tänne metsän siimekseen teltan kanssa. Mukava tasainen paikka löytyi. Ei ole niin voimakas tuo kohiin. Saa unesta paremmin kiinni. Vaelluksen 4. päivä on käynnistymässä. Yö vietettiin tässä Porontimajoen retkeilypaikassa. Tässä on telttapaikkoja tässä kuusikossa ihan mukavasti. Miten ne tuvat on tuossa ihan Porontimajoen lähellä. Toinen tupa itse asiassa on ihan siinä Porontimajoessa, että ei tuommoista ole kyllä aikaisemmin tullut nähtyä. Aika hauska paikka tuvalle. Kyllä puuro taas maistuu. Keli näyttää tällä hetkellä oikein mukavalle. Sinistä taivasta aika paljonkin ja aurinko pilkehtii mukavasti. Leiri on purettu. Rinkat on taas nostettu selkään. Lähdetään kohti Rukaa. Mukava kulkee. On aurinkoinen ja poutainen päivä. Ja hyvää mieli. Hyvää juhannusta kaikille. Hyvää juhannusta. Tullaanko tänne mustikkaan? Täällä on siis ihan älyttömästi mustikoita tulossa. Ihana. Mikä on ollut sinusta parasta tässä reissussa? No kyllä tässä on tämmönen yhtämittainen pitkä reitti. Se on hienoa. Ja sitten nuo pitkät Oulankajoki ja Kitkajoki uomat, joita on saanut seuraa. Mikä sinusta? No minusta tähän ajankohtaan niin kaikki nuo kukkivat kukat, mitä on löydetty. Ja tää niinku värimaailma täällä. Ja just se jokivarsireitti oli ihana.
Pieni tupa on vaaran päällä. Viimeinen kilometri on menossa. Noustaan Rukan huippua kohti. Aika lailla alkaa olla jalat jo poikki tälle päivääkin. Täyttyy ainakin 15-16 kilometriä tälle päivään. Ihan pikkusen ripeeksi, niin mehän keretään justi se alta poikki. Katsellaan tästä maisemapenkiltä vähän maisemia. Kyllä. Hyvä kelihän tämä on kulkea. Tämmönen mukava vilposa. Ei ole liian kuuma. Happirikasta on. Karhun kierros tuli tehty. Nyt ollaan täällä Rukan kylässä. Taulussa on 82. 4 päivää siihen meni. Ja oli kiva reissu. Kiva reissu. Paljon monenlaisia maisemia. Kyllä jalat on saanut taas työtä tehdä. Hyvä kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla.